näköjään olla. Mut entäs kun yks herää, paraneekin kaikilla polla. Jumala uskoo olevansa ihminen ja räppää. Matelassa kehtaa sanoo God, mitä läppää. Laskeutuin pilvestä ja tulin kattoo teitä, mä tulin kuunteleekin teitä. Täällä hei ollaan, no niin, ja lento jatkuu. Ja niin, lentää, mielet lentää, kaikki muukin lentää, nauttikaa hei. Fly, fly, fly my bird, fly. Kuvittele sotarikosten tekijöiden lopputuomiot, Naton ja Venäjän tripin UFO-huomiot. Mun legioona lopettaa Ukrainan sota tuli Saturnukselta. Mut siellä metässä ei alokas, joka tajuu mut saanu loppu vitutukselta. Maailman johtajat jää Eminemille toiseksi. Pelkästä fanien tai ihmisten mielen hallinnasta menikin game aikamoiseksi. Sua kellot seinässä ku Salvador Dalilla. Jos mun sydän taipaa alkaa pettää, paikat kohalilla. Sulla on kellot, niin on aika tosiaan jo. Space and time. Tää ei oo enää meditaatio, vaan tää on levitaatio. Oikeesti mulla leijuu jalat niinku maasta silleen, for real. Tää on levitationi, hei. Yeah. Se meditoinnin tilalle levitaatio ja hei, sydänsakra taukinen säteilee energiaa, nauttikaa. Näinpä, jatkuu. Venäjän ottasin, mut Suomessakin riittää töitä. Mä teen tän ja Sauli valvoo pressageiminöitä. Anteeks, että kaunista lahjaa elämää pilas sotilaat. Miten tässä näin kävi, että johtamaan alkokin potilaat? Tui tuijan alle haluu lääkettä. Morfiinin tilalle tulee jäävettä. Sua kellot seinässä ku Salvador Dalilla. Jos mun sydän taipaa alkaa pettää, paikat kohalilla. Aurinko ei kuole mihinkään, eikä virus tapa meitä. Sitä mukaan kun näitä pelätään, meikä soitan enkeleitä. Feikki elastinen myy mulle jotain fanikorttia. Pelotti niin paljon, että poltan pajan sijasta norttia. Sua kellot seinässä ku Salvador Dalilla. Jos mun sydän taipaa alkaa pettää, paikat kohalilla. Sua kellot seinässä ku Salvador Dalilla. Jos mun sydän taipaa alkaa pettää, paikat kohalilla. Sua kellot seinässä ku Salvador Dalilla. Jos mun sydän taipaa alkaa pettää, paikat kohalilla. Jos mun sydän taipää alkaa pettää, paikatkaa hallilla. Ja ihan tähän loppuun vielä tää. Ei varmasti ole olemassa semmoista arvoa, millä vois tän jäbän millään tavalla mihinkään, mihin se ei halua, niin saa. Tomma sanoo. Ja hei, sit mä vielä sen sanon kanssa, että niinhän tää on virallinen kanava ja todettu ammatiksi mulle tää ja näin. Mut mä en puhu vaan itsestäni, toi koskee mua, mutta toi koskee aika montaa muutakin tänne hypännyttä ja näin se vaan menee. Siitä on laki ja se on teille, jotka sitä noudatatte, niin se on teille. Ja meille se on itsestään selvää ilmankin sitä, että ei siinäkään. Noin.